Tässä se Edberg Janne ja tervetuloa Opetus TV-videon pari. Tämä videon aiheena on sovellustehtävä yhtälö ryhmiin liittyen. Sovellusaiheena on lentokoneita ja matkustamista ja lastia ja kaikkea semmoista hienoa. Ainakin jos tykkää matkustaa tai tykkää laskea lineaarisia yhtälöryhmiä. Mutta mennäänpä päivän epistolaan. Ja aluksi kerrotaan pikkasen fysiikan puolelta yksi asia, joka tarvitaan tässä laskussa ihan oleellisesti. Eli semmoinen asia, että matka on yhtä suuri kuin nopeus kertaa aika. Esimerkiksi jos ajetaan 100 kilometriä tunnissa ja ajetaan sillä nopeudella 1,5 tuntia, niin tulee ajettua 150 kilometrin matka. Ja sitten katsotaan tuolla pohjalla tehtävä antaa. Eli lentokone lentää 2 tunnissa myötätuuleen puolella lastilla 1780 kilsaa. Tunnissa vastatuulee, sama suurinen vastatuuli kuin se ykköskohan myötätuuli, täydellä lastilla 820 kilsaa ja kolmas kohta 3 tunnissa voimakkaaseen vastatuuleen, eli 2 kertaa niin voimakas vastatuuli kuin kakkoskohassa, 70% lastilla 2388 kilometriä. Olettaa lisäksi, että lentokoneen teho pidetään samana, ja nämä nopeudet tietenkin on nopeuksia suhteessa maanpintaa mitattuna. Eli lentokoneen nopeus, eli teho säilyy samana, ja tuule ja lastin aiheuttama hidastus kautta nopeutus olettaa lineaariseksi, mitä se tarkkaan ottaen ei ole. Ja kertauksena, että mitä on lineaarinen, niin esimerkiksi kun ostat kaupasta omenoita ja kilo maksaa 1,50 €, niin 3 kiloa maksaa 4,50 € ja niin edelleen. Eli se kasvaa se omenoista maksettava hinta samassa suhteessa. Aina jokaista kasvatettua kilomäärää kohti tulee 1,5 € lisää hintaa. Kaikki ilmiöt ei välttämättä ole lineaarisia tässä mielessä. Ja tuo esimerkiksi tuulen vastus ei ole tarkkaan ottaen lineaarinen. Mutta yksinkertaistuksen vuoksi tehdään tässä tämmöinen arvio. Ja saadaan suuntaan antavia tuloksia. No sitten se itse tehtävä. Eli ratkaiset tällöin koneen nopeus tyynessä ilmassa, tuulen nopeus y ja lastin määrän vaikutus lentonopeuteen. Ja pitäähän meillä ehdottomasti olla sitten tämmöisessä lentokonetehtävässä myös lentokoneen näytillä. Eihän siitä muuten tulisi yhtään mitään. Ja yritetään muodostaa aluksi yhtälöryhmä. Eli 3 yhtälöä, 3 tuntematonta. Merkitään se näkyviin, että millä muuttujilla merkitään mitäkin. Y oli tuolla meillä tavallaan jo kerrottuna. Eli X on meidän koneen nopeus tyynessä ilmassa. Y on tuulen nopeus kilometriä tunnissa. Ja Z on sitten täyden lastin aiheuttama nopeuden hidastus. Ja tehdään ensimmäinen yhtälö. Eli matka oli sama kuin nopeus kertaa aika. Eli ensimmäinen yhtälö 1780 on yhtä suuri kuin, no mikä se nopeus oli, mennään myötätuuleen ja olettaa lineaarisuus. Eli x plus y, eli lentokoneen nopeus tyynessä ilmassa plus tuulen nopeus. Ja sitten puolella lastilla, eli 0,5 kertaa z. Eli siinä on meidän nopeus. Ja sitä mentiin sillä nopeudella 2 tuntia. Näin. Toinen yhtälö, johon hakasulut ihan hyvin olisi voinut käyttää ihan tavallisia sulkuja myöskin. Toinen yhtälö, 820 kilometriä ja mentiin vastatuuleen ja täydellä lastilla, eli kokonaisen zetan verran, vähennetään nopeutta zeta vasta sitä täydellä lastin aiheuttamaa nopeuden muutosta. Ja sillä nopeudella mentiin 1 tunnin verran. Ja sitten kolmas yhtälö, 2388 kilometriä. Ja siinä nopeutena meillä oli tuo lentokoneen nopeus tyynessä miinus
kaksi kertaa yn suuruinen vastatuuli ja 70% lastin aiheuttama nopeuden hidastus, ja sillä mentiin 3 tuntia. Ja siinä on meidän yhtälöryhmä. Ja nyt vähän sievennellään tätä, eli kerrotaan tästä sulut auki, ja kirjoittaa nämä vakiot oikealle puolelle, niin kuin yleensä yhtälöryhmissä on tapana kirjoittaa, että vakiot oikealle puolelle ja muuttaa vasemmalle. Ei sillä sinänsä ole mitään merkitystä, mutta kirjoittaa kuitenkin. Eli saadaan tästä... Ja sen jälkeen lähdetään ratkaisemaan joko sijoituskeinoa tai yhteenlaskukeinoa tai niiden yhdistelmää käyttäen tätä yhtälöryhmää. Ja annetaan aluksi näille yhtälöille nimet tai oikeastaan numerot, niin niistä on helpompi puhua. Eli ykkösyhtälö, kakkosyhtälö ja kolmosyhtälö. Tehdään sitten vaikka niin, että jos kakkosyhtälö kerrotaan kakkosella ja sen jälkeen lisätään se kakkosella kerrottu kakkosyhtälö tuohon ykkösyhtälöön, niin saadaan supistettua y:t pois. Eli kirjoitetaan tänne, että ykköseen lisätään 2 kertaa kakkosyhtälö. Eli y:t supistuu siitä pois, ja meille jää 4x miinus 3z on 3420. Ja nimetään tämä yhtälöksi 4. Sen jälkeen saataisiko me esimerkiksi ykkös- ja kolmosyhtälöstä tai kakkos- ja kolmosyhtälöstä supistettua myöskin y pois suht helposti. Itse asiassa molemmat käy oikein hyvin. Tehdään niin, että kerrotaan ykkösyhtälö 3:lla, niin silloin y siitä yhteen laskettaessa supistuvat pois. Ja tästä kun lasketaan taas yhteen, niin y supistuu pois, x jää 9 kappaletta, z jää 5,1 kappaletta ja oikealle puolelle tulee 7728. Ja tämä meidän yhtälö numero 5. Nyt jos lasketaan yhtälöistä 4 ja 5, mitä sieltä saataisiin supistettua pois? Tai voitaisiin käyttää sijoituskeinoa myöskin. Ja tehdään sillä tavalla, että laitetaan tuo nelosyhtälö miinus 9/4 kerrottuna ja lisätään siihen yhtälö 5. Niin tällöin saadaan tuo nelonen x-kertoimena, niin siihen tulee miinus 9, ja sitten kun lasketaan yhteen nuo yhtälöt, nelos- ja viitosyhtälö, x supistuu sitten silloin pois, ja jäljelle jää pelkästään muuttuja z. Eli kun tehdään tuo nelosen kertominen, niin sinne saadaan... Ja nyt kun jaetaan tuolla zetan kertoimella, eli 1,65, niin saadaan lopulta zetan arvoksi 20. Eli se, että minkä verran kilometriä tunnissa yksiköinä tuo täysi lasti vähentää lentokoneen lentonopeutta. Eli tämä tarkoittaa sitä, että 20 kilsaa tunnissa tippuu lentokoneen lentonopeus, jos täydellä lastilla mennään, ja sitten tyhjällä lastilla 20 kovempaa. Ratkaistaas no 2 muuta muuttujaa vielä tuolta, mitä meiltä puuttuu. Eli ratkaistaan x sijoittamalla yhtälön numero 4. Eli saadaan, että miinus 3 kertaa tuo zetan arvo, eli 20, on yhtä suuri kuin 3,4,2,0. Ja siitä saadaan, että 4x on yhtä paljon kuin 3,4,80, eli tuolta 60 siirretään toiselle puolelle, tai lisätään molemmille puolelle 60. Ja siitä lopulta saadaan, että x on yhtä suuri kuin 870. Ja nyt sitten viimeisenä ratkaistaan y sijoittamalla vaikkapa yhtälöön 2, eli tuolta x miinus y miinus z on 820. Näin.
siitä saadaan, että y on 30. Kirjoitellaan teillä vastaus tähän nätisti esille. Näin. Ja ne oli kaikki yksilöitä kilometriä tunnissa. Sitten voitaisiin tietysti laskimella tarkistaa. Eli esimerkiksi kasion laskimella niin mennään ekua ja F1 simultaneous. Ja montako muuttuja, niin meillä on 3 muuttujaa. Tuosta F2 painetaan ja syöttää noin kertoimet tuosta alkuperäisestä yhtälöstä. Eli mennään takaisin tuonne meidän laskuun ja katsellaan sieltä, missä meidän yhtälö oli tuossa. 1, 2, 3 vasemmalla ylhäällä. Eli kirjoitetaan sinne kertoimet näkyviä, eli x kerroin 2 ekalla rivillä, y kerroin 2, z kerroin -1. Ja vakio oikealta puolta 17,80. Noin. Ja painetaan F1, eli solve. Ja saadaan täsmälleen samat. X on 870, Y on 30 ja Z on 20. No sitten voi kysyä, että mikä on mielekkyys siinä, että miksei heti suoraan laskettu vaan laskimella tätä, että miksi tämmöistä pitkää symbolipuljausta harrastettiin, niin tosiasia on se, että sitten kun nämä osataan käsin laskea, nämä tämmöiset yhtälöryhmät, niin ei niitä enää sitten lasketa käsin sen jälkeen, vaan hyödyntää tietokonesovelluksia, tietokoneen matematiikkaohjelmistoja, esimerkiksi matematiikkaa, maksimaa, oktavea, matlabia, maplea, niin edelleen. Niitä on monta. Olemme nyt saapuneet määränpäähämme aurinkoiseen tulevaisuuteen, ja koko lennohenkilökunnan puolesta kiitän kaikkia matkustajia ja toivotan erittäin hyvää päivänjatkoa.